Terve. Nyt sitten olisi vuorossa luukku 10 ja toivottavasti mä siinä kun mä otan sitä raaputtamista, niin muistan nyt sitten ottaa tällä kertaa laittaa puhelimen kamera päällä. Ja jos nyt vasta aloitte seuraa tätä joulukalenteria, niin katsokaa se pilottijakso, niin siinä selviää pelihenki. Mä laitan tuonne kuvaukseen linkin, niin aloitetaanpa sitten. Raaputteleen tässä kohta, mutta katsotaan mitä tässä voisi sitten jännätä näitä pikkuvoittoja ainakin. Tässä on yksi pipari, pari lisää, se olisi 50. Tässä on yksi kynttilä. Siihen kun saa toisen, se on vitosen. Aletaan jännää sitä. Tässäkin on edelleen kynttilä, niin toinen siihen, se on vitosen. Ja tässä on lusianeito, niin sitä ruvetaan jännää. Ja tässä on 4 kuusta, niin tarvii 7, niin siinä oli sitten 1000 euroa. Kelle se sitten tulee? Nuorimmalle tyttärelle, naisystävälleni tai muu. Että siinä on semmoiset jännittävimmät kohdat. Mutta aloitetaan taas kerran ihan tuosta kynttilästä. Ja ruvetaan ihan jahtaamaan vitosta. Eli tuosta löytyy luukku 10. Katsotaan sitten mitä siellä on. Kynttilä, niin saa vitosen. Aha, täältä tuli lusianeito. No tässä ei ole vielä yhtään lusianeitoa. Sitten. Tässä jaakataan kans kynttilää. Niin saa edes vitosen ja raaputetaan tuolta sitten. Kynttilä, no ei tullut, kun tuli suklaa. Jaha, ei paha setä. Tuossa on jo yksi suklaa ja merkataan siihen toinen, niin sitäkään ei tarvitse kuin yksi enää, niin saa 20. Katsotaan sitten vielä tämä viimeinen. Täällä on sitten kans lusianeito semmonen ja yksi karkissa on ja täällä on sitten noissa kuusissa niin näitä on jo 4. Tätä kannattaa kans jännätä. Nyt ruvetaankin jännään 6, kun tässä on jo pikkuvoittoja jännitetty. 6. No, tuli lippu. On tässä lippujakin jo pari, niin 3. Ei niitäkään enää tätä 3 vielä, niin 500. Että tämmönen jännitys. Siinä sitten pikkasen huomenna on ehkä hiukan jännittävämpi raaputella ja sekoitetaan taas vähän niitä ja laitetaan tänne kassakaappiin. Näin. Ja ei muuta sitten taas kun hyvää joulun odotusta ja jännitetään huomenna ja ei muuta kuin morjens.